Oikein hyvää päivää. Mikä ne on tosiaan Sneepooks? Ja mä ajattelin tänään ottaa uuden sarjan, missä mä esittelen eri huipputiimejä ja niiden parhaita kokoonpanoja uuteessa. Ja tässä voi olla vähän outoja kokoonpanoja sinänsä, tai outoja valintoja kokoonpanon, mutta mä valitsin ne puhtaasti niin, että mikä on toiminut mulla parhaiten. Tosiaan, huomattekin kohta mitä mä ehkä tarkoitan. Mutta joo, kuten ehkä otsikosta näittekin, niin tänään on vuorossa Juventus. Ja niin, mennään pidemmittä puhetta siihen squadiin. Eli tää on mun mielestä paras Juventus-tiimi just tällä hetkellä. Paitsi että mulla ei ole Inform Dybala, mä en vaan nähnyt Vertix ostaa sitä, koska mä otan Dybalaa vaan vaihtoehtokentällä aina välillä. Ja mitä tässä nyt on outoa, niin täällä on Asamoa LM:nä ja Alexandro LP:nä, mutta tää on vaan toiminut mulla parhaiten, koska mä tykkään laittapakeista, jotka on hyviä pallollisena. Ja Listainer, se näyttää ihan hyvältä, mutta se ei vaan mulla toiminut. Mutta joo, mulla on täällä maalissa Buffon, mikä on aika ilmiselvä valinta. Mä rakastan Buffonia oikeesti, legenda ja niin edespäin. Mutta Fifassa vähän niin ja näin, handling on 79 vaan, reflexes ja diving myös, ei mitkään ihan parhaat. Mä olisin, että Buffonilla olisi vähän paremmat ne. Buffon on ihan ok maalivahti Fifassa, mutta ei mikään game saveri, ainakaan mulla. Sitten topperikaksi kun Chiellini, Caceres. Joku voi ihmetellä, missä ihmeessä on Barzagli, no se on penkillä. Caceres vaan, katsotaan tästä statsia, 83 pace, eli ihan huikeen nopee. Mutta myös 86 defending tänä vuonna, mikä tekee maasta Caceresista oikein hyvän tänä vuonna. Viime vuonna tekee semmoinen Barzaglista, mutta tänä vuonna Caceres on vaan ajanut vähän ohi, koska mä haluan voittaa ykkösen titteltä mahdollisimman usein, niin se nyt vaan on tuolla. Ja Chiellini aika ilmiselvä valinta, 90 defending, 77 pace, low high, mitä enempää voika pyytää. Sitten tosiaan yksi onkin LM:n Asamoa, joka ehkä kuulostaa moni mielestä oudolta, mutta 72 defending on ihan ok, ja LM:ssä varsinkin tosi hyvä. 82 pace, 76 shooting, 76 passing, 83 dribbling, 79 physical myös, high high. Mä tykkään high highista laitapakeilla, tosin Listanrella olisi myös high high. Mutta kuitenkin Asamoa nyt on mun LP:nä, ja sitten RP:nä Alexandro. Jolla ainoa heikkous on ehkä, että se on vasenjalkainen oikeampakin paikalle, tosin se nyt on LP normaalisti, joten se nyt ymmärtää täysin. Eli yleensä se ei ole heikkous, mutta kuitenkin 85 pace, 80 defending, ihan loistava pelaaja. Ja niin, mennään sitten mun CDM, eli Sami Khedira, Juventuksen uusi hankinta. Se on itse asiassa tehnyt mulla vähän kaukovetojakin, tossa videolla ehkä nähdäänkin muutama, mikä siis tulee kohta. Khedira on aika hyvä pohja mun mielestä, tommonen perinteinen pohja, joka nimenomaan puolustaa. Eikä liikaa nouse ylöspäin. Sitten ekan seemänä meillä on huippukauden pelannut Mark Hissio, jolla on ihan huikeet statsit. Kaikki statsit paitsi shooting, vähintään 75, high high. Nelteiden skillit, nelteiden heikkoja, 81 pace, 83 dribbling, 82 passing, nyt parhaan statsina. Ja Mark Hissio on myös tosi hyvä ylöspäin sekä alaspäin. Tommonen kunnon box to box pelaaja. Toisena seemänä meillä on Hernanes. Tähän on hyvä vaihtoehto olisi Pereira. Mä otan yleensä Pereira vaihdosta kentälle, koska Hernanes ei yleensä jaksa koko matsia. Hernanes toimii tässä hyvin pelintekijänä, koska tässä ei oikein muita pelintekijöitä varsinaisesti oo. 83 passing, loistavat kaukoverit, 5 heikkoja, 83 dribbling nyt parhaina statseina. Ja näiltä ne skillit myös on aika jees CMX, en mä kauheasti niitä tee, mutta kuitenkin. Sitten kävin tätä joukkojen tähtipelaaja Paul Pogba, joka pelasi viime kauden ihan huikeesti. 86 overall, kattokaa näitä statseja, 77 pace, 86 dribbling, 80 shooting, 74 defending, 82 passing, 88 physical. Ihan huikeet, näiltä ne molemmat, aivan käsittämättömät statsit. Muistuttaa viime vuoden Jaja Turreta. Tänä vuonna ja Turre on vähän meh, jos vertaatte viime vuoteen. Pogba maksoi ainakin viimeksi vähän yli 200 tonnia, en tiedä onko laskenut nytte. Mut kuitenkin, Pogba, onko sen arvoinen? Ehkä, en tiedä. Kuului Juve-tiimiin pakkohankinta tietenkin, mutta muuten, en tiedä, siinä onko sen arvoinen. Sitten myös mun kärkikaksikko aiheuttaa varmaan vähän ihmetystä, eli sillä on Cuadrado ja Mandžukić. Juvella on myös muita hyviä vaihtoehtoja, kuten Dybala ja Morata. Mä en oikein Morattastella kauheasti välitä, ja sit on tietysti Chachaita, mä oon myös koittanut, mutta Chacha nyt on mitä on. Katsokaa näitä statsia, niin tiedätte vähän millainen se on. Mut kuitenkin, Cuadrado, se on ihan huikee kärkenä, ehkä, no joo, se on nopee, viritän ne skillit, 93 pace, eli tosi tommonen nopee, vikkelä kinttunen jamppa. Ja sitten toisena on työjuhta Mandžukić, joka tekee, niin kuin sanoikin, niin töitä vähän ylös ja alaspäin. Tosin kärineettiin kausi tarvitsisi ihan alaspäin töitä, mutta se laskeutuu myös. Mandžukić on huikea pääpelaaja. Ehkä tässä taktiikassa mä en saa sitä hyödynnettyä kaikkiin parhaiten, koska tässä ei ole laitureita. Mutta kuitenkin, mä otan yleensä myös vaihdosta tosiaan Dybalan ja Morata lähes joka peli kentälle, koska mä haluan vähän kiertää ja vähän säästyy fitnessiäkin. Mutta joo, täällä oli tää mun Juve-tiimi. Varmaan ette kauhean usein ole kohdannut just tällaista Juve-tiimiä, ette välttämättä koskaan.
mutta tää nyt on tämmönen mulla parhaiten, niin tää nyt on mitä on. Mä tuun jatkaa tätä sarjaa, mä teen tulevaisuudessa myös Barcelona, Real Madridia ja kaikkea tällaista, mutta vielä mulla ei ole Messeihin ja Randoihin näihin varaa, joten te ymmärrätte varmaan, että niitä ei tule ihan heti. Mutta mä en tiedä vielä, minkä tiimen mä teen seuraavaksi, mutta Inter on ollut yksi mun mielessä ainakin. Mä tämän tähän loppuun aina tässä sarjassa koosteen. Missä on maali, mitä mä teen tällä tiimillä? Tässä ei ole mitenkään parhaita maaleja järjestyksessä tai mitään. Tässä ei ole kaikki hienoja maaleja lähellekään. Tässä on vaan joitain maaleja, mitä mä oon nyt tehnyt tällä tiimillä. Mutta joo, mä sanoin etukäteen, että jos pidit videosta, niin tykkää ihmeessä. Jos haluat nähdä lisää tilaa, ihmeessä myös kanava. Mä jätän myös linkit mun Twitterin ja Instagramin tonne kuvauksen tonne alle. Ja ei siinä oikeastaan muuta. Mä jätän nyt teet noitten maaleen parin. Se on meikä sen puolesta. Morjens! And there it is! Cuadrado. And shoots! And he's done it! Morata. Chance from the pass. Samar! And he's taken the chance beautifully. Wasteful pass. And now the shot! And he scores! Nanes. And he hit the post and went in! Mario Marquisio. Shots on here, and he's put it away. Sami Khedira. And shoots! Oh, it's in there!